Ei se mulle päin katsoa. Sisälle. No. Teitä, kun sä oot mulle jotain. No joo, mä siis et selvä. Kato, missä ohjattu voidaan muuta. Otat sisälle päin. Kolme puolella. Nyt ilme. Kolme viikko. Mä en tiedä. Kaikki on mahdollista. Katsotaan, kun se vaan ylös, alas,
Ja niin luokitaan tuon. Well done, Derek Scrivenger.